jokaisen ihmisen elämässä tulee jossain vaiheessa semmonen vaihe, jolloin on pakko päästä tekemään luontodokumentti. Tämä saa olla minun elämän luontodokumentti. Tämmöset on erittäin mielenkiintoista katseltavaa. YouTuben syövereistä löytyy oikein hyviä esimerkkejä tällaisista videoista. Mutta jätetään nimeämättä tässä nyt ketään. Keskitytään tähän oman elämän luontodokumenttiin. Jos joku ihmettelee, että minkä takia minä olen kello 12 aikaan kävelemässä, niin pomolle ei kannata tästä kertoa. Sain tehtyä ne työt siellä urheilukentällä, niin otin sen eri vapauden lähteä sieltä vähän aikaisemmin, kun en taukoakaan, siis kahvitaukoa pitänyt, niin samahan se on. Huomasin muuten tässä just tämmösen mielenkiintoisen seikan. Tai ei ole tässä niin kuin aiemmin ollutkaan, että sitähän se olikin se eilen, kun kuului sahan ääni, niin tässä on hieman joku käynyt raivaamassa. Mikäs siinä? Tuolla on tommonen pieni hautausmaa. Ei se muuten tähän asti. Ei täällä on muuta kuin tää yksi risti, mutta tuonempana. Tää on muuten hirveen hidas zoomaamaan, mutta tossa näkyy tuo aita, niin ton aidan toisella puolella sitten oli lisää ristejä, mutta tästä ei tiedä. Ai tossa on. Joo, ei mikään ihan hirveen uusi hauta ole tämä. Mutta tämmöistä pyhäinhäväistystä tässä ympärillä suoritetaan. Tuhotaan metsää ja ei ihminen anna luonnon kukoistaa luonnollisesti. Itsehän tietysti ajattelen, että luontoon siis käsitteenä sisältyy aivan kaikki. Sehän tarkoittaa sitten sitä, että mikään ei voi olla luonnotonta. Tai siis luonnottomuuskin sisältyy siihen. Joo, porasin tuossa ennen kuin lähdin kävelylle, niin vähän posken sisäpuolta hampaalla, niin tuli nopeasti verenmaku suuhun, mutta nythän tuo ei enää maistu. Sitten mulla on semmoinen paha tapa syljeskellä, niin se olisi kyllä ihan kiva, jos sen voisi lopetella hyvissä ajoin, ennen kuin siitä aiheutuu mitään suurempaa haittaa. Mutta minkäs teet, kun paha tapa on paha tapa. Mutta ainakaan se ei tietysti satuta hirveästi ketään muita. Niin kuin sanotaanko, että tupakointi esimerkiksi voisi olla semmonen, joka satuttaisi muita. Mutta niin, tää on semmonen polku, mitä tykkään aina. Melkeinpä joka viikko tulee käytyä, siis aika harvoin. Aiemmin kun kaveri asui vielä tässä aika lähellä, niin tuli käytyä. Mutta nyt kun joutuu yksin tallaamaan, niin se on vähän tylsempää, niin aika harvoin tulee käytyä. Mutta nyt kun tuli tämmönen hyvä ajankohta, niin pitää se, kun video voi tehdä samalla, niin
tulla totta kai. Tuli muuten mieleen, että mä olen tehnyt jo luontodokumentin aiemmin, niin tää saa olla tämmönen HD-versio siitä. Vähän parempi versio. Ihmettelen kyllä suuresti, että miten tää näin hitaasti zoomailee. Tää on muuten aina talvisin, kun on joskus tullut käytyä, niin niin liukas, että tossa pitää ihan oikeesti olla varovainen. Tuossa on sitten asuintaloja. Tuossa on perinteisesti ollut koira, joka on aina räksyttänyt. Mutta nyt ei ole ihan äsken kuulunutkaan. Sitä. Kyllästyköhän se siihen, että aina kun minä tulin, niin se alkoi räksyttämään, mutta sit sai siitä sitten tarpeekseen, niin ei enää huvittanut. Tätä on kyllä tosiaan tullut tätä polkua, niin tallattu muutama tuhat kertaa ehkä. Tää ei nyt niin hirveesti. Tässä on taas seuraava luontokohde. Nää on muuten joutunut joskus jääkauden aikaan tommosiksi. Tuolla näkyy kauempana. Pitäis käydä katsomassa oikein, että onko se iso muurahaispesä vai mikä se on. Aletaan lähestyä toisten omistamaa aluetta, mutta joo. No, tossapa ei paljon näkemistä. Joo. Täällä harvemmin tulee näin päiväsaikaan käveltyä. Nykyään kun tai no, ei nyt niin nykyäänkään. Se on aika turha sana tähän väliin, mutta aina kun tulee täällä käytyä, niin kello on monesti niin paljon, että aurinko on jo sammunut ja ei näy mitään, niin kanssa huomaa mitään. Ja yleensä mäkin kun kävelen, niin silmät aina osoittaa näin, niin kuin suunnilleen näin. Tälleen sen näkyy. Tuolla on niinku se ehdoton kohde, joka pitää vielä saada kuvattua. Toivottavasti tämän videon kanssa, mutta ei käy silleen, että eikä varmasti oo käynytkään, koska te katsotte tätä, niin silleen, että niinku se yhden videon kanssa kävi, että niin jotenkin korruptoitunut. Johtuuko se sitten siitä, että liian iso tiedosto tuli, niin minun XP-kone ei sitten sitä saanut kopioitua. Tuossa on muuten tämmöstä hienoa aitaa. Ei ihan mikään uusi keksintö toi. Tässä puistossa tää kututaan sarvikuonopuistoksi, niin on tullut kanssa käytyy ihan kohtuullisen usein. Tosin yksin niin hirveän harvoin. Tai oikeastaan muista tosin koskaan yksin varsinaisesti käynyt. Mutta kaverin kanssa niin
se on ollut ihan yleinen kohtauspaikka, sanotaanko näin. Yksi hieno juttuhan näissä on tietysti tämmöinen nähtävyys. Vielä ne jaksaa tänne kirjoitella. Aina on se uusi sukupolvi, joka tulee tänne kirjoittamaan. Tässä on varsinkin hieno anekdootti. Tässä oli vielä kanssa joku. Joo, tässä oli tää mun suosikki. Voi porno. Joo. No, näitä nyt ei hirveemmin tullut silloin lueskeltua, kun kaverin kanssa kävi. Että hyvin usein tuli juteltua jostain elämää koskettavasta asiasta. Siinä on muuten joku jättänyt. Voisin tää hienot tuolla vetää tuosta mäen alas, mutta nyt kun ei ole vielä lunta, niin ei huvita. Noissa kiikuissa tosin tuli kiikuttua aika paljonkin. Tästä vissiin tulee muuten vähän pidempi video nyt tällä kertaa. Tuossa kanssa yksi kovera. Silloin kun se oli oikeastaan aika hauskaa, kun pimeällä käveli tästä, niin oli ihan hiljasta ja sitten yhtäkkiä se sieltä murahti, niin kuulosti ihan hauskalta silloin. Siinä on taas pistänyt ihminen vähän tuota puuta uuteen uskoon. Täällä on näköjään pysynyt nuo aurausviitat. Se on yllättävää. Tai se saattaa olla sitten tietysti niin, että nämä asukkaat täällä vahtivat tarkalla silmällä, että ei vaan kukaan käy nyhtämässä niitä. Mut kerronpa sen, että kun eilen illalla kävin kävelemässä, niin tuolla kerrostaloilla niin oli kaikki aurausviitat nyhdetty, että ei ollut yhtäkään siellä pystyssä. Että sitten pysähyin siinä hetkeksi kahtomaan, kun muutama lapsi, siis kaksi lasta oikeastaan, niin oli leikkimässä siellä niillä. Vähän aikaa tuijotin, että mitä siinä tapahtuu. Tosiaan ei yhtäkään aurausviittaa ollut pystyssä, ja ne kun laitettiin sinne pari viikkoa sitten. Vähän niin kuin turhaa työtä voisi sanoa. Ja ärsyttää se, että paljon oli sitä puhetta, että se pitäisi laittaa syvälle. Kyllä mä nyt sen tiesin, että ne pitää laittaa syvälle ne aurausviitat, mutta vituut niitä syvälle sai ees. Ei millään. Aina kivi tuli vastaan. En muuten keskeyttää tähän tämän videon ja ottaa kohta toisen klipin sieltä kerrostaloilta.